Tervehdys, minä herra Monotoni. Jatketaan Black Mesaa ja kenties jaksoa 9, Apprehension. Viimeksi jäätiin tähän hissiin, joka oli menossa jonnekin. Freeman, right? I got a message for you. Make sure you don't... Jas. Make sure you don't meet... Okei. Okay. Eli uusi vihollinen esitellään. Tai esiteltiin ehkä. Voisi sanoa. Että kun mä... Mitä mä sekoilen? Noin. Missä ne on? Okei. Okay. Nepäs onkin mielenkiintoisia. Mitä? Okei, tää palaski tänne. Noni. Freeman, right? I got a message for you. Make sure you don't... Niin, make sure you don't... Jotain. Mut tää on semmonen osio, että menettää kaikki aseensa. Joten... No. Itse. Joten. Käytetään resursseja tuhlaavammin sit tässä osiossa. No niin, missä se on? Tossa. Yeah. No niin. Onko niitä vielä? Miksi sieltä helikopteria saa? Kai nyt... Yksi tiedemies saa helikopterilla lentää tosta vaan. Niinhän se menee. Joo. Kato. Täällä on paljon... Oho. Paljon kaikkia ammuksia ja muuta, mutta... Hei, tossa oli nappi. Ai, siitä puuttuu vipu. Okei. Okay. Hmm? Tota vipua ei kyllä, ei sitä saa, mutta mitähän toi toinen teki? Se avasi varmaan tuo. Oho. En mä täältä päin tullut. No, pyöritään vielä ihan pikku hetki. Katsotaan, olisiko tässä... Tuossa oli medikittiä, mutta ei täällä ollut granaatteja missään. Tai siis noita tän aseen granaatteja. Ei varsinaisia granaatteja.
No. Kun mikäli mä nyt... oikein aavistelen, niin tää on se kohta, missä tulee pakollinen aseiden menetys. Joo. Toi on se varasto. Noin. Ei tietenkään kannata ampua heti. Ladataan, ladataan. Okei. Okay. Has. Ei ole edes crowbaria, mikä nyt ei ole kovin yllättävää. Näin. Hitto, ne oli ovelia. Ne ei edes jäänyt tänne seuraan, että kaikki menee niinku suunnitelman mukaan. Koska miksi ihmeessä? Mitä voisi mennä pieleen? Hetkinen, oliko toi ovi äsken auki? Oi hitto muuten. Juuri näin. Residue processing, automaattitallennus. Noniin. Otetaanpas pikkasen uusiksi. No. Nää tikkaat on kyllä niinku niin persiistä tässä. Tuo olis heviä, mutta... jaa, ei se höyry tehnyt mitään. Jaa, sopivasti, crowbari. No, pääseekö tosta? Ei. Mitä mä missaan?
Onko tuo pohjalla jotain, mistä pääsis pois? Näissä ei ainakaan oo. Tuota noin. Käydään kattomassa. Aha, tää ei olekaan mätkittävää. Oikeesti, jos täällä on jotain piilossa, niin olisi aika veemäistä. Moving parts, bla bla bla. Warning, do not enter when power is on. No. No, on se nyt kummallista. Vai pitäisikö tuonne ylös päästä? Ei kyllä mitään hajua, että mitä. Jos sinne asti pitäisi lentää. Mennään takaisin tuonne ohjaamoon ja katsotaan. Ei, vipu. Okei. Tietenkin. Pitäähän tällaisessa laitteessa nyt olla joku johkainen, ja sitten se murskaantunut jäte tippuu. Mut. Ehkä tosta on pudonnut joku palanen pois. Paitsi että se olisi silloin tässä lattialla tai maassa, mut siis niin. Mielenkiintoista suunnittelua. Oh shit. Minor lacerations detected. Missä se on? No. Tosta päästään. Eteenpäin. Okei. Maintenance access. Jää. Erikoisa paikka. Jaa. Hei. Mitä hittoa? Mihin se vartija katosi? Ihme taikuri. Okei, täällä on radioaktiivista paskaa. Toi ehkä ei ole sama tyyppi.
Ai niin. Katsotaas mitä toi sanoo tosta herkusta. Ei mitään. Ei sitten. No niin, sillä oli ase. Hyvä, ettei edes yhdellä vartijalla. Ja no osa menee sentään. Juu, kaikki emme pinnan alle. Mä rupesin jo vähän miettimään, että mikä hemmetti tommosilla voi olla tarkoituksena, jos ne vaan siinä rullaa edes takaisin ilman, että ne koskettaa edes sitä pintaa. Niin. Ehkä ei pitäisi hukata ammuksia liikaa. Siitä puheen ollen. Mitä ihmettä? Damn. Pitääkö sittenkin mennä sinne ylös? Jos siellä oli joku rikkinäinen ikkuna tai jotain. Täältä mä tuli varmaan. Jep, jep. Okei. Okay. Eli mitä mä missasin? Tänään ei ajatus näköjään luista vai? Mitä tässä nyt missattiin? Eiku niin. Jep, jep. Juuri näin. Tänne. Okei. Okay. No niin. Ei sinne. No, käydään katsomassa tää lattiakin. Tuskin täällä mitään erikoista on. Joo. Okei.
No. Noin. Näin. Hieno homma. Jaa, bling bling taustalla. Oho. Sellaista. Se putki katkesi ihan sopivasti. Ja ei tonne pääsekään. Selvä. Jaa, tää on uusi paikka. Ei hitto. Tommonen paski jäänyt. Jossain mä näin ton. Tää tulee nyt ihan tarpeeseen. Jei. Maintenance access. Voi hitto. Mitähän? Oho. Joo. No en mä jaksa pyöräytellä tossa mitenkään. Mistä mä pääsen ylös? Hetkinen. Ei tänne. Oikeesti nyt. Ja takaisin. Aina unohtaa laittaa äänettömälle tommoset. Ei se jutut tää muut. No niin. Otetaan uusiksi. No. Ei hitta. Katsotaan. Kuinkahan pitkä tää residue processing jakso on tässä? Oliks tossa... Ei ollu ammuksia sentään. Se oli jännä. Vaikuttaa vähän siltä, että residue processing on ehkä tylsin osio ikinä. Start, stop, ei toimi. Eteenpäin, paskan sekaan. Ai ei näytä hyvältä.
Toikaan ei näytä hyvältä. Tää ei tee varmaan mitään. Eikö niin? Aivan. Nyt voi hypätä varmaan uudestaan. Kun on ohittanut sen äskeisen minkä liian propelli. Okei. Okei. Saa verkot, sinne ei pääse enää jatkaa. Aha. No. Ei täällä ole edes vihollisia ollut pitkään aikaa. Eikä kyllä paljon ole mitään kerättävääkään. Joku oli kerännyt kunnon stashin, mutta ei ihan paljon ollut auttanut sitä. Mutta noin. Pitääkö sitä saada? Katsotaan, tää on vaan. Pitääkö jatkaa matkaa? Vitsi. Magnumikin. Yksi vihollinen. Kuinkahan kauan siitä, kun viimeksi ollaan nähty vihollisia yhtä. Kasapanoksia, joo. Mikäs toi jo? Joo. Selvä. Eli varmaan siihen suuntaan. Mikähän toi oli? Eiks nää osaa nivetä vipuja? Ja siellä oli taas tommonen ärsyttävä kakkiainen. Kaksi. Okei. Sehän kosahti. Tai ne. Mut, miksi tää alue oli olemassa? Eli se ei täällä ole mitään. Vai missä siis mä jotain taas? Ehkä mä missä. Ei kun ei missä. Tällä kertaa.
Vitsi. Mennään ylös. Ylös, ylös. Mikäs tää oli? Tää oli tää. Ai niin. Voitaisiin tästä mennä varmaan. Okei. Okay. No kai sinne pitää mennä. Se toinen pysäytti varmaan tuo. Noni. Warning, keep off. No tietysti sinne pitää mennä. Ei mitään. Tää on kyllä tää residue processing, niin aika tylsä jakso, mut on tässä ollut paljon toimintaa ennen tätä, niin tää on vähän tämmönen lepposampi sitten vaihteeksi. Ja täälläkin voi käydä huonosti. Vois painaa varmaan sitä juoksunappia ensi kerralla. Oho. Onks täällä vihollisia? Okei. Hei. Jaa, lukittu. Damn it! Heti. Oho, perhana. Katsotaas muuten. Ei sitä pääse yli. Noin. Okei. Hirveä tämmönen. Hirveä ADHD-meininki mulla. Ihan kun joka polttuisi vihollisia, toi mun liikkuminen on vähän sellaista. Joo. Mä taas uusi. Noniin. Mielenkiintoista kyllä se yksi lasermiina siellä, että mitähän varten se oli. Kuka sen on laittanut? Ding! Mitä? Noniin. Onks siinä? Nei. Okei. Miksi toi systeemi on tossa? Siinä oli joku nappi vielä. Ilmeisesti. Crane operating in this area. No. Ei tänne kuitenkaan palata enää. 100%. Ei hyvä. Ei hyvä. Fuck.
Tässä jaksossa ei ole yhtään vihollista ja mä niinku telon itseäni kaikella mahdollisella sitten. Niin. Pitäisikö tästä nyt hypätä tohon? Vai pitäisikö mennä tänne? Sekava laitos. Joo. Ei. Eli liukuhihnoilla jatketaan. Eiks vaan? Tästä. Onko siinä? Kyllä oli. Okei, tää pukaa. Joo. Noni. Hei! Okei. Mennään tänne. Tosta pääsis tonne. Ja tonne. Toi on kiinni, toi luukku. Mä oon ihan hukassa. Kasapano. Mielenkiintoinen paikka sellaiselle. High radiation area. Okei, tää menee tollaseen. Täytyy katsoa tuohon. Siinä oli joku juttu tossa. Meneekö tää samaan paikkaan, eri korkeus? Joo. High radiation area. Lisää varoituksia. Okei. Ei toimi. No niin. Ja nyt mä voin jo uskoa niitä varoituksia. Hemmetisti varusteita, mutta ensimmäistä vihollistakaan ei näy. Okei. Okay. Siellä on niitä koiria. Joo, varmaan tonne pitäisi päästä. Katsotaan. No.
tässä ei se ole hyppyvaraa. No, granaatteja. Pitäisikö noitten... Pääseekö noitten putkien päälle? Hyvä. Joo, siitä pääsit takaisin, mutta ei täällä varmaan mitään ole. Hei, nyt alkaa vaihtuun teema. Questionable ethics, okei. Okay. Tää kordoni on kyllä kummallinen, kun täällä ei ole pääsylupaa niin kuin minnekään. Kaikilla muilla tuntuu olevan pääsyluvat joka paikka. Mut joo, hei. Questionable Ethics, tästä alkaa uusi chapteri ja nyt on aika hyvän mittainenkin tää jakso, niin se oli sitten siinä, että kiitoksia katselemisesta ja se on moro.